Moikka! Mä tajusin tänään, kun mä katsoin mun YouTube-kanavaa, että pari viikon loma, mikä mun piti pitää YouTubesta, venyi vahingossa kuukauden lomaksi. Mutta tänä aikana mä oon keskittynyt todella paljon kouluun ja tämmöisiin niin kuin, kurssien päättötöihin ja näyttöjen tekemiseen. Ja nyt kun mulla on joululoma, mulla on aikaa keskittyä tämän enemmän. Ja vihdoin ja viimein me päästään puhumaan mulle kaikista rakkaimmasta asiasta, eli vaatteista. Tai tällä videolla oikeastaan kengistä. Mä oon siis niin pitkään suunnitellut tätä mun kenkä-collectionin esittelyä, mutta mä en oo saanut aikaiseksi kuvata sitä. Ja tänään kun mä heräsin aamulla, mä olin vaan, että tänään on se päivä. Tänään mä toteutan sen. Ja sä olet juuri saapunut katsomaan mun 2021 vuoden kenkäkokoelmaa. Ennen kuin aloitetaan, mä tahdon sanoa sen verran, että mä tosiaan keräilen kenkiä. No mulla on semmonen keräilykohde. Ja tää määrä, mitä mulla on kenkiä, ei oo sellainen tavoiteltava terve määrä, mitä yhdellä ihmisellä kenkiä normaalisti on. Vaan mulla on ollut vuosien ajan sellainen keräilykohde. Ja vasta nyt viime vuoden puolella mä oon havahtunut tämmöiseen mun omiin kulutustottumuksiin. Ja tänä päivänä mä en todellakaan osta niin paljon kenkiä kuin mä olen joskus ostanut. Eli tää voi vaikuttaa todella paljolta, mutta mulla on tällä hetkellä tämmönen prosessointi käynnissä tämän mun oman kuluttamisen kanssa. Mutta kaikista tärkeintä on, että sä tiedostat, että vaikka mulla itsellä on näin paljon kenkiä, niin se ei ole semmonen asia, mitä pitäisi tavoitella. No niin, aloitetaan. Ensimmäinen kenkäpari, joka mulla on itse asiassa yksi mun uusimpia. Ja kyseessä on tosiaan yhdet mun lempparikengät, eli tällaiset liekkibootsit. Nämä kengät on Sugar Trillsin, joka on valitettavasti Dollskillin brändi. Ja jos olet seurannut keskustelua Dollskillista, niin tosiaan kyseessä on pikamuotiketju, jolla on todella ongelmallinen tausta rasismin ja kaiken tällaisen muun kanssa. Ja mä oon muun muassa käsitellyt tätä aihetta mun semmoisella videolla, missä mä puhun siitä, kuinka ekologista tai eettistä alternative-muoti todellisuudessa on. Mutta nämä mä olen ostanut käytettynä yhdeltä mun Instagram-mutualisilta. Kiitos todella paljon hänelle, koska nämä kengät on julkaistu, olisiko ollut muutamia vuosia sitten. Ja mua todella paljon harmitti. No en voi sanoa, että mua harmitti, että mä en omista näitä. Tuo kuulostaa niin taas semmoiselle kulutuskeskeiselle. Mä oon pitkään haaveillut näistä ja mä onnistuin nyt nää löytää käytettynä ja olen aivan tajuttoman iloinen. Näissä mun kengissä on valitettavasti sellainen yhteinen teema. Eli nämä kaikki on jollain tavalla mustapinkkejä, mutta tuolla on muutamat valkoiset, tuomassa vähän tämmöistä erilaisuutta tähän, mutta nämä seuraavat on itse asiassa tutut, jos olet katsonut mun Koi Footwearin kanssa yhteistyössä tehtyjä videoita, eli tällaiset Koi Footwearin liekkibootsit, ja nämä on parhaat maiharit, parhaat tämmöiset saappaat, mitä mä olen ikinä käyttänyt. Okei, saappaat on ehkä väärä sana, mutta joka tapauksessa aivan yhdet parhaimman tuntuiset kengät, mitä mulla on. Ja mä oon käyttänyt näitä nyt syksyllä. Talvella näitä ei todellakaan kannata käyttää lumessa. Mä oon huomannut, että nää ei kestä oikeesti juuri ollenkaan vettä. Ja näköjään mä oon onnistunut saamaan tuollaisen pienen kolhun aikaiseksi. Mutta todella laadukkaan tuntuiset, aivan tajuttoman ihanat. Ja jos näitä on vielä jäljellä, niin mä voin tsekata ja laittaa linkin tuonne alaboksiin, jos sieltä sitten löytyisi nämä vielä. Siirrytään seuraavaksi johonkin muuhun kuin mustapinkkiin tässä välissä. Ja tää seuraava pari on Demonian tällaiset valkoiset platform-kengät. Ja nämä on saanut Attitude Hollandilta, jonka kanssa mä oon tehnyt yhteistyötä nyt viime keväästä alkaen. Ja nämä oli pitkään sellaiset kengät, joista mä haaveilin, mutta mä vähän epäilin, että valkoisia kenkiä on tosi vaikea pitää siistinä ja ylipäätään mä en tiedä, onko valkoinen niinkään mun väri. Mutta sitten kun Attitude Hollandin kautta tällainen mahdollisuus näiden kokeilemiseen muodostui, niin mä olin se, että mun on aivan pakko kokeilla. Ja mä oon aika paljon lukenut, että nämä ei ole mitkään Demonian parhaat kengät. Demoniahan ei ole mikään semmonen maailman laadukkain kenkäbrändi. Mä oon kuullut, että heidän kengät ei ole kamalan kestäviä, mutta mulla itsellä nämä on ollut nyt käytössä semmoisen 4 kuukauden ajan ja ei oo ollut silleen moittimista, ainakaan mun omasta mielestä, mutta siinä on se ero, että mä en oo käyttänyt näitä ulkona kuin ehkä 4 kertaa, mutta päivittäisen käyttöön
en suosittele näitä. Nämä on ehkä enemmän semmoset niin kuin photoshoot-kengät tai sellaiset, mitä sä voit yhtenä iltana pitää baarissa. Mutta jos Demonian kengät kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa tsekata Attitude Hollandin sivut. Heillä on myös englanninkielinen sivusto nimeltä Attitude Europe, ja sieltä ei tosiaan tule ollenkaan tullia, kun tilaa Demonian tai Pleaserin tai Killstarin kenkiä. Okei, nyt hypätään ajassa taaksepäin Ronin Fairgay-vuosiin. Nämä seuraavat kengät on tällaiset, niin kuin, mitä mä en ole pitänyt varmaan 1,5 vuoteen. Ja mä koen siitä jollain lailla syyllisyyttä, mutta ne on enemmän mulle tällainen, niin kuin, miten se sanoisi, sisustuselementti. Ja kyseessä on tosiaan Wairyun ja Sanrion Little Twin Stars platformit. Ja tosiaan tässä toisessa platformissa on tällainen tähti ja toisessa platformista puolestaan kuu. Ja nämä olen ostanut käytettynä, olisiko ollut Fairgay, niin kuin tämmöisellä englanninkieliseltä Fairgay kirpputorilta, joka löytyy siis Facebookista. Ne oli niin kuin mun Fairgay-aikojen yhdet niin kuin aivan unelmakengät, mutta kun mä sain nämä, niin se totuus niin kuin osui mun kasvoihin. Ja se on se, että mä en saa kävellä näillä. Näissä on niin kapea tää platformi verrattuna muihin platformeihin, jotka mulla on, että mä en osaa kävellä näillä. Eli nämä on jälleen kerran enemmän semmonen photoshooti tai koristekengät. Sitten siirrytään Lamodan kenkiin. Mä en oo täysin perehtynyt tähän Lamoda-keissiin, mutta ilmeisesti Lamoda on jollain lailla nyt vähän heikoilla jäillä oleva brändi. Eli en suoranaisesti lähde nyt mainostamaan heitä, mutta näytän kuitenkin nämä mun 2 kengät, jotka heiltä sitten on ostanut. Kyseessä on tällaiset sydänteemaiset, miksi näitä kutsuisi? Ei nyt Mary Janesit, mutta tällaiset niin kuin platformit. Mä oon käyttänyt näitä esimerkiksi mun Lolita-asukokonaisuuksissa, mikä mä en tiedä onko ihan fine, koska mä en omista mitään niin kuin semmosia oikeesti niin kuin Lolita-brändien kenkiä, joten mä olen näitä käyttänyt sitten, mutta toivottavasti se on fine. Mä oikeesti lupaan ostaa jossain vaiheessa niin kuin oikeasti sopivat kengät, mutta nämä on tosiaan jälleen kerran yhdet mun suosikit, mutta näissä oli sellainen juttu, että kun mä ekan kerran laitoin nää kesällä päälle ja kävelin näillä, mun jalat oli aivan järkyttävän kipeät. Nää niin kuin joka ikinen askel sattui, nää tuntui niin epämukavilta ja mä en niin kuin oikeasti voinut kuvitella, että mä enää ikinä käyttäisin näitä. Mutta sitten jossain vaiheessa ne mukautu niin kuin mun jalkaan. Esimerkiksi kun me oltiin viime Helsingin reissulla, niin mä kävelin näillä koko sen reissun ajan, eikä mulla ollut niin kuin mitään ongelmaa. Joten jos sä itse esimerkiksi ostat nämä, tai jos sulla on nämä, ne tuntuu epämukavilta, niin kannattaa antaa niille aikaa. Koska mä oikeasti yllätyin, että ne ei enää tunnu jalassa pahalta. Ja näissä on myös semmonen pieni ongelma, että nämä on mulle yhden koon liian isot. Seuraavaksi täältä löytyy jälleen Koi Footwearin kengät, jotka te itse asiassa ehkä olette nähneet mun viimeisimmällä Koi Footwearin kanssa yhteistyötä tehyssä videossa, missä mä niin kun tein asukokonaisuuden näiden ympärille. Ja kyseessä on tosiaan nämä tämmöiset My Hair-tyyppiset, vähän tämmöiset, ei nyt PVCtä, mutta vähän tämmöistä kiiltävää materiaalia olevat maiharit. Ja tosiaan näistä mä kerroinkin jo sillä videolla semmoisen homman, että nää ei kestä ollenkaan lämpöä. Ei ollenkaan. Me oltiin niin kuin tuolla Linnanmäellä ja siellä oli semmoista niin kuin, 25 plussaa, ei eikä sitä, ehkä plus 20. Ja tää muovi suli tästä ketjujen kohdalta, mikä on harmittanut mua tosi paljon, koska nämä on mun mielestä niin kuin todella nätit nämä kengät, mutta ne on kuitenkin silti ollut mulla edelleen käytössä. No ehkä semmoset niin kuin mun eniten arkikengät näistä. Mun oikeat arkikengät on Buffalon semmoset niin kuin paksupohjaiset kengät, jotka ei ole tällä videolla, koska ne on niin pahassa kunnossa, että mä en pysty näyttämään niitä. Mutta näistä kengistä nämä on ehkä kaikista eniten sellaiset mun niin kuin arkikengät. Ja nämä menee samaan kategoriaan noiden liekkibootsien kanssa. Nämä on aivan tajuttoman niin kuin hyvän tuntuiset jalassa. Nämä seuraavat on kans Koi Footwearilta ja kyseessä on tällaiset lehmäprintti olevat niin kuin matala kautta korkeapohjaiset maiharit. Mä en yhtään tiedä, miksi näitä kutsutaan. Nämä on yhdet mun niin kuin lempparit silleen niin kuin sen mukaan, että ne tuntuu tosi hyvältä jalassa. Mutta mä itse koen niin, että jos sä ostat jotain, mikä on trendi sillä hetkellä. Esimerkiksi lehmäprintti on ollut vuoden 2021 semmoinen niin kuin iso trendi. Niin sitten kun se trendi alkaa hiipua, niin sä et käytäkään ehkä enää sitä tuotetta. Esimerkiksi lehmäprinttiä näkee edelleen, mutta ei niin paljon verrattavissa esimerkiksi niin kuin alkuvuoteen. Niin jotenkin mä en ole osannut yhdistää näitä mihinkään mun asukokonaisuuteen. Enkä mä oikeastaan ole silleen niin kuin käyttää näitä juuri ollenkaan sen videon jälkeen. Eli tässä on nyt esimerkiksi sellaista kengistä, mille ei loppujen lopuksi tullut mitään käyttöä, mikä on oikeasti tosi surullista.
koska mun mielestä kenkiä pitäisi ainoastaan ostaa silloin, kun ne tulee oikeasti 100% käyttöön. Mutta tässä on mulla just sellaiset kengät, mitä mä olen käyttänyt ehkä niin kuin kerran, ehkä 2 kertaa. Nämä seuraavat kengät on tällaiset, niin kuin, jotka on ehkä mulle kaikista niin kuin eniten tunnearvoa sisältävät. Ja nämä on siis AC/DC Ragin tällaiset niin kuin platformit, missä näyttää, että mukaan valuisi tollaista niin kuin maalia. Ja nämä on mulle sen takia niin tärkeät, koska oli sellainen päivä. Oli 2019, olisiko ollut kesäkuu, ja mä olin menossa yhteen sellaiseen niin kuin, projektihaastatteluun. Ja kun mä ootin siinä niin kuin paikan ulkopuolella, yhtäkkiä mun puhelimeen tuli viesti. Ja mä katsoin sen, ja se oli AC/DC Ragin brändiltä. Ja mä olin aivan, että okei, tässä on joku juttu, tää ei nyt ole suunnattu mulle, tää on suunnattu jollakin toiselle henkilölle, tää on vaan vahingossa tullut mulle. Mutta AC/DC Rag halusi tehdä mun kanssa yhteistyötä. Heillä siis oli tällä lailla, että he olivat valmistaneet uusia platform-kenkiä ja valitsivat ympäri maailmaa muutaman semmoisen niin kuin kawaii-influencerin, joille he lähettivät parin kenkiä. Ja mulle osui sitten nämä. Ja mä olin aivan niin kuin innoissani ja niin otettu, koska AC/DC Rag on yksi niin kuin ikonisimpia ja yksi niin kuin pisimpään olleita Harajukun brändejä. Niin mä olin oikeasti niin otettu siitä. Ja siitä syystä nämä kengät on mulle yhdet rakkaimmat. Ja myös nämä on aivan tajuttoman laadukkaat. Mä oon käyttänyt näitä ulkona, niin kuin oikeesti nyt ulkona, sillä että mä oon kävellyt koko päivän näillä, ainakin 10 kertaa. Ja kattokaa. Ehkä ihan pieniä hiekan jyvyjä näkee. Pieniä hiekan jyviä näkee. Ja nämä on oikeesti niinku, näillä on helppo pysyä pystyssä. Tää platformi on tosi paksu. Ja mä en oo varma miksi AC/DC Rag näitä vielä, mutta mä laitan tonne alaboksiin linkkiä, jos myy, koska näitä on useita erilaisia. Ja nämä on oikeesti niinku yhdet mukavimmat platformit, mitä mä oon oikeesti ikinä pitänyt jalassa. Ja nämä on myös mulle aivan niinku tajuttoman rakkaat. Nämä seuraavat ei suoranaisesti ole kengät, mutta mä rakastan näitä, joten mun on pakko ottaa nämä tähän. Eli kyseessä on Killstarin tällaiset aivan tajuttoman rumat tossut. Ja mä sain nää synttäriläksi Nootilta ja Kwanilta. Ja mä oikein, nää on järkyttävän näköiset. Mut mä oon pitänyt näitä joka ikinen päivä. Nää on mulla aina TikTokilla, kun mä teen niinku tämmösiä asukokonaisuusvideoita. Ja mä vaan rakastan näitä. Nää on niinku, mä en ikinä olisi ostanut näitä itse, mutta kun tää on lahja Nootilta ja Kwanilta, niin mä oon vaan oikeesti niin otettu. Ja niinku, mä rakastan näitä. Jos mulla ei mitkään muut kengät mahdu hauta-arkkuun mukaan, niin pakatkaa nämä mun kanssa oikeesti. Nyt alamme saavuttaa videon loppuvaihetta, joka tarkoittaa, että meillä on 4 parit kenkiä täällä vielä jäljellä. Ja mä nyt mietin, että mistä mä jatkaisin. Mä ehkä säästän nuo kaikista mun niin kuin omasta mielestäni hienoimmat videon loppupuolelle. Ja seuraavaksi me hypätään tällaisiin New Rockin bootseihin. Nämä on sellaiset kengät, mistä ehkä kaikista eniten tulee mulle kysymyksiä. Ja nämä on tosiaan siis New Rockin, en muista numerosarjaa, mutta New Rockin nämä niinku kengät, missä on tää about 10 sentin korko. Nämä on siis ostettu tuolta Lontoon New Rockin liikkeeltä ja näihin liittyy sellainen tarina, että mä olin mun perheen kanssa joskus 2016 Lontoossa ja mä näin nämä kengät ja mä marssin sinne kauppaan, mä osoitin niitä ja mä ilmoitin sille myyjälle, että mä ostan nuo. Ja taisi olla sillä lailla, että mä olin just saanut mun ensimmäisen palkan tai jonkun tällaisen. Eli mä olin just ekan kerran elämässä saanut niinku joku semmoisen niinku ison määrän rahaa. Ja mä ostin sitten nämä. Nämä maksoi 360 puntaa, joka kuitenkin sitten kääntyy 400 jotain. En ole kaikista kalleimmat kengät, mitä mä omistan, mutta nämä on myös kaikista laadukkaimmat kengät, mitä mä omistan. Nämä on ollut mulla käytössä talvisin, kesäisin, keväisin ja syksyisin nyt niin kuin kohta 6 vuoden ajan. Mä muistan, kun mä ostin nämä, niin mun äiti sanoi, että se ei ole kuulla koko matkana yhtään valitusta, että mun jalkoihin sattuu. Koska näin mahtunut mihinkään niin kuin matkaloppuun tai mihinkään, niin mä siis kävelin näillä joka päivä, vaikka mä olisin todennäköisesti voinut nämä jättää myös hotellille. Mutta mä kävelin näillä koko sen reissun ajan ja mä en valittanut kertaakaan, koska mulla oli niin iso ylpeys siitä, että mä olin ostanut nämä kengät itselleni. Ja monesti aina kysytään, että mikä on se tavara tai joku asia, mitä sä ostit sun ekalla palkalla. Ja mulle on nämä ja mä rakastan näitä niin valtavasti. Ja mun mielestä on niin kuin upeeta, että ne on 6 vuotta vanhat kohta. Okei, ei ihan 5 vuotta. Ja silti nämä on edelleen kuin uudet. Näissä ei ole mitään kulumisen merkkejä, ne on edelleen yhtä hyvässä kunnossa kuin silloin kun mä ostin nämä. Ja mä oon vaan niinku, mä rakastan näitä. Ja tässä niinku tulee se, että New Rock on kallis brändi. Se oikeesti on. Ei mullakaan ennen sitä palkkoissa ollut ikimaailmassa varaa ostaa mitään heiltä, mutta
kun mä ostin nämä, niin nämä on kestänyt mulla oikeasti ihan tajuttoman kauan. Nämä seuraavat kengät on valitettavasti jälleen Dollskillin brändiltä, mutta nämä on ostettu käytettynä. Eli raha ei ole mennyt niin kuin Dollskillille, mutta nämä on tosiaan nämä Sugar Trillsin Bratz-teemaiset Marabou korkokengät. Ja näihin liittyy oikeastaan vain yksi tarina, koska ne on ollut mulla hirveän pitkään vaan koristeena. Mä en ole oikeasti käyttänyt näitä, mutta mä päätin laittaa nämä viime vuoden Oulu Prideen. Ja se oli isoin virhe, mitä mä sinä päivänä tein. Nämä kengät on niin epämukavat. Mun jalkoja särki koko sen ehkä 2 kilometrin kulkueen verran. Ja lopulta kun me päästiin sinne puistojuhlapaikalle, mä en pystynyt enää kävelemään näillä, joten Kwan laittoi nämä jalkansa ja mä sain Kwanin kengät siksi aikaa, että mä kävin kotona hakemassa paremmat kengät. Ja sen jälkeen mä en olisi harkinnut näiden jalkaan laittamista. No niin, nyt meillä on jäljellä vielä yksi pari. Ja nämä on sellaiset kengät, mistä mä saan kaikista eniten kysymyksiä, mistä kaikista eniten ihmiset kysyy. Ja nämä on käytännössä yhdet mun niin kuin suosikkikengät. Kyseessä on tosiaan Widowin tällaiset pinkit platform-sappaat. Widow on Dollskillin brändi ja Dollskill on pikamuotia. Ja silloin kun pikamuotibrändi lähtee tekemään tällaisia kenkiä, niin se laatu ei todellakaan ole hyvää. Ja nämä on nätit, mutta nämä ei ole todellakaan laadukkaat. Näillä ei pysty kävelemään. Mä etsin näitä kenkiä vartavasti mun Draculaura-luukkia varten ja mä löysin nämä lopulta Depopista käytettynä yhdeltä englantilaiselta myyjältä. Ja nämä on niin kauniit. Nämä on upeimmat kengät, mitä voi olla. Mutta jos mä kävelen näillä kilometrin, niin mä tiedän, että nämä hajoaa kasaan. Nämä on tämmöstä niin kuin todella, sanoisiko ehkä halpaa muovia. Ja tää platformi on pysynyt toistaiseksi hyvin kiinni, mutta mä en usko, että näillä kävelisi oikeasti hirveätä matkaa. Mun on pakko näyttää teille häksiä, kun mä pein TikTokista. Siis mä säilytän tällaista niin kuin pool noodlea, mikä tää on uima nuudelia platformin sisällä, niin ne pysyy tälleen niin kuin pystyssä ja ne ei silleen lähde lerpahtamaan. Tajuttoman hyvä häksi, kannattaa siis kokeilla. Mutta vaikka nämä on kauniit, niin mä en missään nimessä olisi ostanut näitä uutena Dollskilliltä. Mä en olisi halunnut tukea sitä heidän toimintaa millään tavalla. Joten mä oon onnellinen, että mä löysin nämä käytettynä, mutta mä ymmärrän, että tosi moni ihminen on sitä mieltä, että myöskään käytettynä ostaminen ei ole niin kuin hyvä ratkaisu tällaiselle niin kuin ongelmalliselle brändille. Siis mä olin just laittamassa tätä videota purkkiin, kun mä tajusin, että mulla on vielä yhdet kengät, jotka ovat täällä. Nämä kengät on YRUn tällaiset pinkkimustat pilvikengät. Ja nämä ostin 2019, kun me käytiin Miron kanssa Lontoossa. Ja silloin mä tein myös sen videon, missä te katsojat saatte päättää meidän päivän Lontoossa. Niin mä ostin nämä silloin. Ja nämä oli mulle rakkaimmat ja ihanimmat kengät, mitä mulla on ikinä ollut. Ja ne hajos. Tää pohja siis on tosi irti täältä. Mä en nyt sitä viitti avata, mutta se niin kuin on ton puolenväiseen asti irti. Ja mä en ole vienyt niitä suutareille, koska mä en ole löytänyt Oulusta yhtäkään suutaria, joka ei olisi vihainen tai semmonen äkäinen. Ja aina kun mä oon vienyt jotain mun platform-kenkiä suutarille, niin ne on suunnilleen ollut vaan silleen ostaa uudet, ei noita kannata korjata. Ja mä yritän selittää silleen, että kun näitä kenkiä ei valmisteta enää. Joten jos tiedätte Oulussa tai Pohjois-Suomessa tai vaikka Etelä-Suomessa, ihan missä vaan, jonkun semmoisen suutarin, joka on oikeasti ystävällinen ja mukava, jota mun ei tarvitse pelätä, niin please laittakaa linkkiä. Mä haluaisin nyt käydä korjattaa nää, jos joku pystyy sen tekemään. Tässä on mun tämänhetkinen kenkäkokoelma. Paitsi ettei oo. Eli mulla onkin vielä yhdet kengät. Ja nää on tosiaan Lamodan tällaiset sydänpuutsit, jotka mulla oli äsken jalassa, kun mä kuvasin TikTokia ja ne oli jäänyt meidän makuuhuoneeseen. Siis sen verran voin sanoa, että tosi mukavat jalassa. Toittoman hyvin istuu. Mutta jälleen kerran en ole ihan varma tästä Lamodan eettisyydestä sun muusta, joten en lähde mainostamaan heitä. Okei, tässä oli mun kaikki kengät. Siis tää on just silleen, että kun ei ole tehnyt videota kuukauteen, niin tää sitten kuvaaminen on tämmöistä sekamelskaa ja huutamista, mutta mä toivon, että silti viihdytte tämän videon parissa. Haluaisin kuulla kommenteista, mitkä on teidän sellaiset rakkaimmat kengät, mitä teillä on, tai onko teillä jotkut näistä kengistä. Tai jos osaatte suosittaa suutaria, niin olisi mukava kuulla tuolla kommenteissa. Tää video on todennäköisesti viimeinen nyt tälle vuodelle 2021. Tai sitten tää on ensimmäinen vuodella 2022, riippuu jos mä editoin tämän hitaasti. Mutta joka tapauksessa mä toivotan teille aivan tajuttoman ihanaa uutta vuotta. Kertokaa ehdottomasti kommenteissa, onko teillä uuden vuoden lupauksia, onko teillä jotakin suunnitelmia, mitä te haluatte saavuttaa tänä vuonna tai ensi vuonna. Videoideoita saa myös jättää tonne alas, mutta löytyy tällä hetkellä aika hyvä lista
just tyyliin liittyvistä videoista, mutta ehdottomasti jos on joku video, jonka sä haluaisit nähdä multa tai Mirolta tai meidän kaveriporukalta tai ihan mitä vaan, niin laita ehdottomasti tonne alaboksiin. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän videon. Jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin arvostaisin suuresti, jos tekisit sen, päästäis pikkuriikkisen ylöspäin tuosta nykyisestä luvusta, mutta toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!